ajetaan gyroskoopilla suoraan. Gyroskooppi on laite, mikä tietää suunnan. Se menee kohti suoraan lähtötilannetteeseen nähden. Jos se harhautuu reitiltä, niin kohta se korjaa suuntaan ja ajaa samaan suuntaan, mitä ne oli äsken. Tarvitaan play-nappi, oranssista silmukka, keltaisesta gyroskooppi ja gyroskooppi käytetään tuohon rattiin. Rattilohkoon laitetaan se koko aika päälle. Sitten laitetaan nopeus hiljaiselle. Tämä on miinusmerkkinen, koska robotti kulkee takaperin. Ja matikkalohkoon pistetään vielä gyroskooppi sisälle. Sisäänmeno ja kerrotaan se sisäänmeno. Kääntökertoimella se olkoon nyt B. Eli meillä riittää pelkkä kertolasku tässä. A kertaa B. Matikkalohkoon ulostulo pistetään suuntaan. Laitetaan silmukka muutamaksi sekunniksi päälle. Tanssirobotissa aja aikaan käteen. Ja nyt kun ajetaan, niin ei kääntynytkään, vaan täytyy olla negatiivinen takaisin kytkentä. Eli B-termi tuossa matikkalohkossa pitää olla miinusmerkkinen. Jos mä käännän robottia, niin se korjaa itsensä. Menee alkuperäiseen suuntaan. Ajetaan vähän pidemmän aikaa, niin nähdään paremmin. Siinä se menee. Teepä itse paremmin.